Lähtö 4 lähtöauto on liikkeellä. Toto 65 pelin avauskohde. Kylmäveristen ryhmä on jo 2120 metriä. Enintään 79 000 euroa tienanneille. Käsiohjelman mukaisen ajetaan neljäs lähtö. Lähtölinjan matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Kaksi Uljas Suomalainen on etevin kiihdytyksessä ja nappaa johtopaikan. Rinnalla 3 Hexan Voksu laukkaa kiihdytykseen 7 Holari. 5 Lakuri, suursuosikki, menee johtavan kantaan. Kolmantena sisärataa pitkin 1 V tuli. Toista rataa puolestaan juoksee toisena 6 Humiro. Kolmantena juoksee toista rataa 4 Hymyn Kare. Perässään 8 Kihisee. Sitten 10 Hans Langari menee neljänteen sisälle. 5 Lakuri hakee paikkaa toiselta radalta ja mahtuukin sinne nousemaan. 3 Hexan Voksu puolestaan kääntää johtavan kantaan. Uljas Suomalainen kärjessä nyt 5 Lakuri, suursuosikki voimalla kärkihevosen kimppuun, kun avauspuolikas täyteen näissä 22,7 ja Tapio Perttunen puolustaa numerolla 2 Uljas Suomalainen johtopaikkaansa. Lakuri prässää ja kärjessä mennään tällä hetkellä kovaa. Uljas Suomalainen sisällä. Lakuri numero 5 Juha Länsimäki antaa sillä painetta, mutta edelleen ei ole asiaa. Uljas Suomalaisella ajetaan tänään johtopaikalta. 3 Hexan Voksu tulee kolmantena, nyt ottaa kiinni toisella radalla 5 Lakuria ja kääntää jälleen johtavan kantaan. Neljäntenä sisärataa tulee 1 V tuli. Toista rataa vetää 6 Humiro, perässään 4 Hymyn Kare, 8 Kihisee toisella kolmantena, viidentenä sisällä 10 Hans Lankari, porukan päättää 11 Julmin ja porukkaan vielä mukaan 9 Piispalan Santeri. 5 Lakuri uudelleen toiselle, kun noin 1000 metriä etusuoralla täyteen aikaan 23,98 Kihisee Teemu Okkoliinin vauhdittamana kolmatta rataa kohti kärkeä, kun viimeinen kierros käyntiin. Suosikki kaksikko rinta rinnan. Kakkosuosikki Uljas Suomalainen keulassa 5 Lakuri kierroksen eniten pelatuin hevonen juoksee toista rataa ensimmäisenä. 8 Kihisee tulee kolmatta ja sen taakse kääntää 4 Hymyn Kare. Toinen ulkona on 6 Humiro. Johtava seuraa 3 Hexan Voksu. Kolmas sisällä on 1 V tuli. 4 sisällä 10 Hans Lankari. Hännillä laukkaa 9 Piispalan Santeri ja jää muista. Numero 9 Piispalan Santeri. Pertti Puikkonen hylätään samalla liioista laukoista. Takasuoralla ollaan. Kolmas puolikas tulossa täyteen numerolle 2 Uljas Suomalainen 24,2. Näyttää väliaika ja ollaan lähdössä pian viimeiselle 500:lle. 2 Uljas Suomalainen keulassa 5 Lakuri antaa sille painetta. 3 Hexan Voksu ongelmissa johtavan takana ei pidä edellä meneviensä selkää. 6 Humiro kääntää johtavan kantaan. 8 Kihisee kääntää toiseen ulos huilaamaan, sitten viidentenä 1 V tuli, kolmatta yrittää 4 Hymyn Kare takaa vielä ulkoradalle kirjeen 11 Julmiin. Julmin liikkuu hyvin, mutta kärkeen on 30 metriä vielä matkaa kärkeen, jossa jatkaa 2 Uljas Suomalainen. 5 Lakuri heittää sille haastetta. 6 Humiro täysin pussissa johtavan takana, 8 Kihisee tulee seuraavana ulkoa, parantelee 4-11 Julmiin, mutta 2 Uljas Suomalainen johtaa. 5 Lakuri tsemppaa toisella, johtavaa seuraa 6 Humiro 11 Julmiin tulee ulkoa, mutta 2 Uljas Suomalainen pitää otetta hallinnassaan, niin pitää sen otteen maaliin saakka. 5 Lakuri toiseksi, Humiro on kolmas. 2 Uljas Suomalainen ja Perttunen. Yhdeksän tultiin päätös puolikas. 10 minuuttia aikaa lähdön 5 esittelyyn. Neljännen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 2 Uljas Suomalainen Tapio Perttunen 24-2 voitto lukemat.
Hyvä yleisö, etusuoralla esittäytymässä neljännen lähdön Toto 65 pelin avauskohteen voittanut numero 2, Uljas Suomalainen. Sen on kasvattanut Nea Interiors Oy, omistaa Tallinneja ja Merja Lahti Joensuu akselilta. Tapio Perttunen vastaa valmennuksesta ja ohjasti voiton. 24-2 ajalla irtoaa kauden toinen täysosuma. Lämpimät onnittelut. Toinen lähdössä 5 Lakuri, 3-6 Humiro. 2-5-6 tulojärjestys. Tapio Perttusen ajama Uljas Suomalainen aloitti 6-5 kierroksen. Me tapsa siihen mikin viereen, niin saadaan miehen ääni hyvin kuuluviin. No, mitäs suu nyt pannaan? No tietenkin ollaan hymyssä suuri, että hevonen oli hyvä lähtöpaikka 200 ja päästiin ravilla hyvin matkaan ja kaikki meni kyllä tosi hyvin. No sitten kun Lakuri tuli rinnalle, niin oliko selvää, että haluat ajaa keulasta? No joo, totta kai, että tiesi, että se on meille pahin vastustajana, että ja on tosi hyvä hevonen, että jos se saa viettyä ulkopuolella, niin on jonkun verran jo voitettu ja niin siinä sitten kävi tänään. Mites loppusuoralla, millä tyylillä vastaili? No joo, kyllä se tuossa viime kurvissa Lakuria jo ajettiin ja mulla tuntui vielä, että olisi niin voimia jäljellä, mutta en arvannut, että kuinka paljon sitä olisi, mutta tuossa kuitenkin loppusoralussa käskin pari kertaa sitä, niin se kyllä siitä lähti sitten oikein hyvin lähti kirimään, että kyllä se voitto oli tänään, ei mikään helppo, mutta varma. No Uljas Suomalainen, onko nimensä veroinen? No kyllä se nyt alkaa lunastamaan jo nimeänsä, että kyllä se nyt on selvästi tänä vuonna parantanut ja jos se tällä lailla jatkuisi vielä yksi vaihe tähän lisää, niin sitten me oltaisiin jo melko uljaita. No millä mielin Tapio Perttunen odottaa tulevaa viikonloppua ja superviikonloppua Vermossa? No tosi mahtavaa, että viikonloppu perjantaina on tosi hieno Finlandia jo ja kaikki muutkin lähdöt perjantaina ovat jo tosi tasokkaita hyviä ja lauantaina 7-5 siihen päälle, niin sehän on raviohdolla parhaimmillaan. Teillä on Stone Capes Respect Arvi Dovalin Tammaderbyssä. Mitä mietteitä siitä? No joo, hevonen on kyllä, oli vaan hyvä, oli siinä karsinnassakin, mutta oli huono lähtörata ja nytkin on rata 12, että kyllä siinä täytyy ensimmäinen 1000 silloin mennä kovempaa kuin toinen, että sieltä pystyy nousemaan, kun tosi hyviä hevosia vastassa. Ne tästä voitosta ja tsemppiä viikonloppuun. Kiitos paljon. Esittelyyn 5 minuuttia. Tässä vielä kunniakierroksella Uljas Suomalainen numero 2 kerran ohjastajavalmentajansa Tapio Perttusen vielä kerran lämpimät onnittelut neljännen lähdön Toto 65 avauksen voitosta.